Työ ei ole enää pelkkä työpaikka. Se virtaa ympärillämme. Se on monimuotoista ja joustavaa. Me Kolonilla haluamme olla mukana kehittämässä työn tekemisen kulttuuria ja rakentaa työympäristöjä, jotka inspiroivat, tukevat työntekijöiden hyvinvointia sekä palvelevat työskentelyä niin etänä kuin toimistollakin. Kolonilla arkiset työpäivät muuttuvat elämyksiksi. Yhdessä jaetut lounaat, pelit tai kuntoiluhetket luovat tiivistä yhteishenkeä ja merkityksellisiä kohtaamisia työpäiviin. Tilojen korkea laatu on myös asia, josta emme tingi. Jokainen yksityiskohta on tarkkaan mietitty ja kaikki toimitilamme ovat huippusuunnittelijoiden käsialaa. Tänne haluat palata vaikka joka päivä. Meille energiatehokkuus on sydämen asia. Kehitämme toimitilojamme jatkuvasti kohti hiilineutraaliutta ja parempaa huomista. Koloni ei ole vain työpaikka, se on elämäntapa. Liity nyt osaksi Kolonia ja vie työpaikkasi uudelle tasolle.